Tervetuloa Fitnessin pariin. Minun nimeni on Lloyd Libiso. Tällä viikolla aiheitamme ovat muun muassa Ready X Hell Ride, Skate Plaza, Action Bronson Only for Dolphins ja Aaro 630 kiinnitys Sonille. Startataan kotimaasta. Rap duo Elo julkaisi Tunteet teipin, joka sisältää 8 biisiä. Kylmän tumman soundia tekevä parivaljakko on tehnyt musiikkia ahkerasti viime vuoden debyytin jälkeen, sillä alkuvuodesta tippuu, jos ne sallii EP ja lisää on tulossa. Teipiltä on nähtävissä myös Mitä siitä -musiikkivideo. Elon tuotannosta vastaa yhtyeen toinen puoli Taha teki sen taas, joka on julkaissut soolona myös musiikkia tänä vuonna. Helsingin drillskeneä edustava Madboy Ali tiputti debyyttialbumin Mielen tila, jonka vaihtoehtojen biisistä tehtiin myös musiikkivideo tubeen. Kappaleella on mukana BML, joka on myös osa pinnalla kuplivaa India Drill Movementia, joka on kovasta suosiosta huolimatta vielä tekemässä lopullista läpimurtoaan osaksi Suomi Rap -skeneä. Albumilla kuullaan myös Kavalin ja Shorty Duon kanssa yhteistyötä tehnyttä Black Flakoa ja albumin biitit on tuottanut Emil Onsson. Mauno Gangin Musta Hanhi palasi Everdogille ja ensimmäinen single kantaa nimeä Kruuna ja Klaava. Edellisen oman kustantajana julkaistun albumin tapaan Kruuna ja Klaava taipuu indie rockin suuntaan ja vierailemassa kappaleella on Gazellien DJ Ibusala. Ensimmäistä kertaa herrat eivät tee yhteistyötä, sillä Musta Hanhi tuotti 3 biittiä Ibusalin kehutulle Yksin kotona 17 -albumille. Jyväskyläläinen matala profiiliyhtyeestä tunnettu ja muun muassa Lauri Haavin tuottajana kunnostautunut räppärituottaja Aaro 630 julkaisi uuden sinkun En jaksa meitä nyt. Artisti pudotti trackin ja samalla ilmoitettiin hänen sainauksestaan Sonin artistirosteriin, eli kovaa matskua varmasti odotettavissa tulevaisuudessa. Aaro on pysynyt aktiivisena jo jonkin aikaa ja ollut isossa roolissa Jyväskylän nuoremman polven räppialan nousussa toimien monissa projekteissa julkaisten tasaiseen tahtiin myös omaa soolomateriaaliaan. Hank Punk ja Tommi Perkele julkisivat Tampere Posse-biisin Nekalan putki. Eteläräppibiitille hyppää iso porukka uusia ja vanhoja tamperelaisia, kuten esimerkiksi Tykopaatti, Silkin pehmeä ja Kalle Kinos, joilta kaikilta on huhuttu tulevan uutta musiikkia vielä tänä vuonna. Pastori Pike julkaisi Sama nainen -biisin yhdessä Mikael Gabrielin kanssa. Räppäämisen lopettanut MG toimittaa kertosäkeen ja miehet herkistyvät kertomaan pitkäaikaisista kumppanuuksistaan keveällä pop-biisillä. Ja sit swipataankin ulkomaille. Action Bronsonin uusi albumi Only for Dolphins ilmestyy huomenna. Levyltä on tiputettu 3 singleä, Mongolia, Golden Eyes ja Latin Grammys, joista viimeisenä mainittu on saanut myös hauskan musiikkivideon. Sinkkujen perusteella voidaan odottaa lattarisämplejä ja tietty Bronsonin kovia läppiä. Ulkomusiikillisista asioista voidaan mainita, että räppäri on viime aikoina tiputtanut huimasti painoaan ja partakin on hieman lyhentynyt. Alicia Keysin uusi albumi Alicia näki päivänvalon viime viikolla. Levy on R&B-tähden 7. studioalbumi ja sillä ovat mukana fiittaamassa muun muassa Khalid, Tierra Whack ja Miguel. Keys antoi levyltä esimakua tasaisilla sinkkupudotuksillaan, joista viimeisin oli Love Looks Better, joka sai ensisoittonsa aiemmin viime viikolla. Se oli yksi 7 sinkkulohkaisusta 15 trackin levyltä, joten kuunneltavaa löytyy varmasti, vaikka droppeja olisikin tarkasti seurannut. Albumin nimestä Keys kertoi sen menneen todella syvälle. Artisti kertoo olleensa ensimmäistä kertaa täysin oma itsensä, jonka vuoksi levy sai nimen Alicia. Keys on ollut aktiivinen myös sosiaalispoliittisten asioiden parissa, kun hän lanseerasi yhteistyössä Jenkkifudisliiga NFL:n kanssa miljardin tukirahaston afroamerikkalaisten omistamille yrityksille ja heidän yhteisöilleen. Jenkkien musiikkivideomaailmassa tapahtuu, sillä Trippie Redd ja Busta Rhymes yhdistivät voimansa I Got You-kappaleessa. Busta toimittaa varmalla tavallaan esiintyen videolla jumppamaikkana ja kahden eri ikäluokan yhdistäminen toimii uskottavasti. Kaksi rapin eri sukupolvea yhdistyy myös T.I. ja Young Talkin About The Money -biisissä. Atlantalaiset hyppäävät samalle trackille hyvin perinteisellä aiheella räppäämään nimittäin rahan säihkeestä. Ja tästäkin aiheesta löytyy musiikkivideo täältä YouTubesta. Ja sit sportin pariin. Hellride Collective, Redi ja Are Oy avasivat yhteisprojektina toteutetun Skate Plazan Redin K6-parkkihallin E-osioon. Redin parkki avautui yleisölle ilmaisten skeittikoulujen muodossa lauantaina 19. syyskuuta ja skeidakouluun voit ilmoittautua osoitteessa www.redi.fi. Hellridein tiedotteen mukaan vapaata skeittausta hallissa on tarjolla sunnuntaista 20. syyskuuta lähtien ja kulku parkille onnistuu parhaiten F-hissillä Työpajan kadulta ja tarkemmat ohjeet tietenkin Redin nettisivuilla.
Hellride kertoo toimintansa olevan mahdollista jäsenmaksujen turvin ja tulevan kauden jäsenyydet ovat nyt myynnissä, joten ei muuta kuin lompakko kouraa tukemaan kotimaista skedekulttuuria. Orlando-kuplassa tapahtuu jälleen. Konferenssifinaalit ovat käynnistyneet jollain tasolla erittäin odottamattomalla tavalla. Monien odottama Los Angelesin taisto lännen finaaleissa Lakersin ja Clippersin välillä jäi näkemättä, kun altavastaja Denver Nuggets raivasi tiensä jo toisen kerran voittoon 3-1 asemasta tänä vuonna, peitoten ennakkosuosikki Clippersin. Kawhi Leonardin ja Paul Georgein johtama joukkue saikin aikaan meemivyörön internetistä erinäisten alustojen ollessa täynnä lomalle lähtö vitsejä ja kuittailuja Paul Georgein Playoff P alter egon muuntuessa Pandemic Peaksin. Nikola Jokicin status liigan mahdollisesti parhaana sentterinä vahvistui serbialaisen ollessa täysin pitelemätön hänen tehdessä sentterille ennennäkemättömiä asioita koko sarjan ajan. Nuggets on ollut tähän mennessä joukkueen raudan luja, mutta joutuu nyt isoon koetukseen kohdata LeBron Jamesin johtama Lakersin, jolle kirjoitushetkellä Denver onkin päässyt taipumaan 2-0 tappioasemaan ottelusarjassa. Idässä kamppailu käydään playoffien yllättäjä Miami Heatin ja nuoren sekä modernin Boston Celticsin välillä. Luvassa onkin kova kamppailu ja kahden erittäin mielenkiintoisen joukkueen yhteenotto. Lifestyle! Jordanin leiristä tuli viime viikolla jälleen mielenkiintoisia julkkareita. Jo aiemmin uutisoimamme Fragment X Air Jordan 3 kollabo sai julkistuksensa viime viikolla ja brändit jatkavat yhteistyötä vaatepuolella. Kokoelma hakee vaikutteita Jordanin historiasta ja Fragmentin Hiroshi Fujiwara kertookin koko konseptin idean olleen hakea vibaa Jordanin vintage-mallistoista. Kollabo onkin kunnianosoitus 80-luvun muodille ja se koostuu muun muassa väriblokatuista paidoista ja hengittävistä nylonverkkareista. Jorkku kolmosen laittaessa koko homman pakettiin. Toisena kollabona Jordan yhdisti voimansa Unionin kanssa Jorkku nelosen toimessa paketin päätoimisena kanvaksena, jonka väriblokkaus herättää varmasti vahvoja viharakkaussuhteita fanien keskuudessa. Yhteistyön hedelminä julkistetaan myös Delta Media Zoom 92 mallit Unionin uudelleen suunnittelemina. Haippimerkojen kestosuosikki Comdes Garçons X Converse-mallista sai riistokkauksen viime viikolla. Kengät ovat klassikkosiluettien uudelleen muovauksia, jotka ovat usein tunnettu niinä konseina, missä on sydämiä. Kollabo julkaistaan uudelleen sen neljässä suosituimmassa muodossa Chuck 70 High ja Chuck 70 Ox malleissa valkoisena sekä mustana. Yhteistyön hedelmät julkaistiin verkossa tämän viikon tiistaina ja lähtöhintana näille plagille toimii $150 pari. Ei bad. Multimediapuolella tarjottiin striimipalveluiden ystäville herkkua, kun Disney Plus julkaistiin vihdoin Suomessa viime viikolla. Alusta tarjoaa Disneyn, Pixarin, Marvelin ja National Geographicin lähes kaukoo tuotannot lisäten soppaan vielä Star Warsin julkaisut yksin oikeudella. Konsolipelaamisen ystäville annettiin myös jotain, mitä odottaa, kun PlayStation 5:n julkaisupäivämäärä ilmoitettiin jälleen myyntihintojen kerran. Ja se onkin nyt ennakkotilattavissa Suomessa, joten ei muuta kuin pleikkapeukalot kohti enter ja tilauspainiketta ja pakettia postiin, boi! Ja sit hypätäänkin YouTuben syvään päätyy, nimittäin interaktiivinen Gorillaz-yhtiö on tehnyt kuluvana vuonna Song Machine -musiikkivideosarjaa YouTubeen. Sarjasta on julkaistu nyt 6 episodia, joissa on vieraillut esimerkiksi Schoolboy Q. Animaatiohahmoina näyttäytyvä yhtiö ilmoitti myös viime viikolla joulukuussa järjestettävästä striimauskeikastaan. Joten nyt on joulukuussa jotain muutakin odotettavaa kuin joulupukki. Sonnin taakassa on tällä viikolla spessujakso, kun toisena juontajanakin tunnettu Tuomas Kauhanen avaa artistiuransa vaiheita ja puhuu myös paljon mielenterveyteen liittyvistä asioista. Hypätään nopeasti taakan sohvalle tsekkaa vähän Tupi ja Bradin meininkejä. Pau! On selvää, että sulla on ADHD. Kyllä. Se on tullut myös ilmi ja mua kiinnostaa ja ADHD on asia, mikä varmasti siellä päässä myös kiinnostaa ja siellä on ihmisiä, jotka kyseisen asian kanssa painii, niin miten tällainen aktiivisuus kautta tarkkaavaisuushäiriö kuin ADHD, niin miten se on niin kuin vaikuttanut ja vaikuttaa ihan suoraan niin kuin musiikin tekoon sun kohdalla? ADHD:tä voi ajatella kahdella eri tavalla. Sitä voi ajatella, että se on kauhea taakka tai niin kuin rajoittava tekijä. Mm. Ja monia asioita se vaikeuttaa. Mun opiskelut on ollut aina tosi vaikeita. Tiedätkö, kaikki pitkäjänteinen tekeminen on tosi vaikeaa. Mutta sitten taas
mä ajattelen sitä myös monella tapaa ominaisuutena, koska siinä on myös hyviä puolia. Se, että mun aivot on, ne on vähän ehkä eri tapalla sitten hermotettu kuin ihmisen, jolla sitä ei ole, niin esimerkiksi mä oon ollut aina aika luova ja tosi kekseliäs siis sillä, että kun tulee mielikäy nopeasti, niin tulee erikoisia aasinsiltoja ja assosiaatioita. Ja sitten on semmoinen asia kuin hyperkeskittyminen. Okei. Okay. Että pystyy, niin kun se on myös ADHD, että vaikka se on tarkkaavaisuushäiriö, niin pystyy sitten niin jopa vähän autistisesti uppoutumaan johonkin asiaan. Aivan, aivan. Ja mähän on ollut aina tosi nopea kirjoittaja. Koska mä menen semmoiseen niin kuin kenen kanssa mä teen duunin näinä vittuilla, että mä menen semmoiseen sademiestilaan, että mä niin kuin zonaan sinne. Siihen, että jos mä oon studiossa, mä saatan olla ihan hiljaa, joku tekee, niin kuin, kenen kanssa mä nyt oonkaan studiossa tuottaa, niin tekee biittiä ja mä oon läppärillä tällä ja oon sillä, lupersi. Ja sillä, että mä koen, että se on niin kuin helpottava, tai siis varmaan yksi syy siihen, miksi mä oon niin. Ja sitten swipataankin tapahtumiin. Nouseva nimi Sekuntijuhli, EP:nsä julkkareita Blankossa Turussa tänään torstaina 24. syyskuuta. Juuri platinalevyn ansainnut Mohous esiintyy Mulliganssissa Kouvolassa huomenna perjantaina 25. päivä. Ja lauantaina Tampereen klubilla lauteet laittaa liekkeihin brittiartisti Low Key, jota on lämpäämässä pitkän linjan räppäri Hannibal. Siinä muutama keikkatarppi ja loput keikat löytyy tietenkin mistä muualtakaan kuin Feetin nettisivulta. Tämä oli Feet News. Minä olen Lloyd Libiso. Kiitos seurasta ja nähdään taas ensi viikolla uusien uutisten parissa. Peace!